Ja kun tehdään 8 juttua peräkkäin, niin korostuu sitten vielä se, että pitää olla hyvä rytmi. Ja se on fyysisesti tietenkin myöskin sitten jo raskaampaa. Joo. Oletteko tehnyt kauempaa lähestymisellä? Eli siis otetaan se seuraavaksi, otat pampri pois ja lähetät jostain 4-5 metrin päästä. Entäs liike? Oletko itse liikkunut? Joo. Eli otetaan ensin sit paikaltaan sieltä kauempaa ja sitten kokeillaan vähän. Onko se sun mielestä sen sun liikkeeseen reagoinut millään tavalla? Joo. Hyvä. Nyt oli sen verran vauhtia enemmän, että se hyppäsi 2 viimeistä kertaa. Hyvin saisi siirtää sinne viimeiseen väliin. Joskus mä käytän tätä pitkää perussalia myös silleen, että jos koira aina niin sitkeästi hyppää 2 viimeistä, sitten kun laitetaan kuppi tohon, niin sit se menee siihen ja sitten kun taas yritetään, niin taas se hyppää 2 viimeistä. Niin sitten mä saatan siirtää sitä kuppia, että se on joka kerralla eri välissä. Tai yhtä lailla jos lelulla pakkaa. Joka kerta se on siellä eri kohdassa. Oi, hienoa! No, selvästi vähän hämmästynyt siitä, että miten sitä pitää tehdä, kun sä oot pannut näin kauan. Se odottaa, että tulee uusi käskivinen. Sitten otetaan uudestaan kuppi sinne viimeisen testeen taakse. Joo. Sillä tuolla loppupäässä niin selvästi jotenkin niin se tarkentuu, se niin keskittyminen, että missä se on, kun se täällä sen paljon. Se tokkeissa on mennyt. Otetaan sitten vielä niin, että lähden siitä 2 jalasta uudestaan ja otetaan sun liike mukaan. Katsotaan, että minkälainen ero tulee siihen. Sen verran paljon silloin on kropan käyttö kehittynyt, että sillä on ihan työtä tässä 4 jalassa. Sä voit ihan hyvin sekä ruveta 4 jalalla ruveta tekemään. Sillä on tullut sitä voimaa sinne takapäälle. Ja taas iloisesti mentiin viimeisesti yli. Otetaan vielä kerta siihen viimeiseen väliin sun liikkeen kanssa. Mä katsoin ottaa kelloa, miten se on noin paljon tässä kesäajassa. Hyvä, joo. Enemmän vaan rupeat tekemään, että oikeastaan niinku paikaltaan et tee enää juurikaan, että ensimmäinen kerta voi olla niin, että sä teet paikaltaan tuosta 2 jalasta. Sitten kaikki muut toistuttiin, että joko se lähtee sieltä kauempaa tai sit sulla on liikettä. Ja sit kun sun mielestä molemmat sujuu, niin sä laitat ne yhteen.